Me ollaan Turo teille vielä toimistolla vai kokeilemassa pukua. Pitäisikö meidän tehdä sillä tavalla, että vedetään vähän pukuja päälle. Kokeillaan vähän mitä näyttää jätkien päällä. Joo. Nyt jo tossa noin. For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I should suffer come work for. Train in the trees, please walk my sycamore. Touch burning sands, cross lanes. Onhan tyylikkäitä pukuja. Siinä on varmaan valinnan vaikeus sitten. Katsotaan mitä kundit päättää tossa. Ja mua. Veto-oikeus siihen. Ei laiska. Pääset pelaajien varten on puhuttu. Että en tiedä mitä tausta sitten on noista valinnoista. Mä luulen, että tämä lopputulos on niin kuin, tulee olemaan ihan täydellinen. No kaikki on ollut hienoa. Mä olen kolme eri kangastyyppiä, vähän erilaisia pukuja kokeiltu ja niin yksityiskohtia vähän soviteltu ja mietitty. Kyllä olet aika tyylikäs puku. Kyllä me seuran puolesta jokaiseen kotipeliin mennään aina puku päällä ja no juhlissa tulee vähän vähemmän oltu mukana, mutta Kyllä, tykkään pitää pukua, että se on kyllä makea, kun nyt vielä saadaan mittojen mukaan huippupuvut, niin tästä se homma ei kyllä jää kiinni. Valinnan varaa oli ja monta lempparia olisi voinut kyllä olla, mutta ihan huipputavara. Joukkue voi luottaa, että lähdetään tyylikkäänä kisoihin. No se on sitten joukkueelle yllätys, mutta ihan ehdottomasti. Niin kuin mä sanoin, niin homma ei siitä jää kiinni. Löytyi sieltä lemppariversio ja kivoja yksityiskohtia ja saadaan sinne tosi yksilölliset puvut kaikille.